Paita pesee pyykkiä. Oh, meni sotkuun paita, siis pyykkii se laita. Tärkeintä tässä pyykkäysjärjestelmässä on ällin käyttö, näin lähtee pyykkikoneen täyttö. Tässä perusperiaatteet, ensin lajittele vaatteet. Punainen, valkoinen vai musta? Tämä vaatii ajatusta. Huomio, valkoinen on väri arka. Mustaksi muuttui väärässä seurassa sukkaparka. Tyhjennä myös joka tasku. Oli kerran kallis lasku. Kun isi pesi setelin ja äiti nosti metelin. Lisää pesuaine. Muista luontoystävällinen maine. Ja säädä oikea lämpötila. Hei, onko tämä jokin pila? Villa ei kuulkaas kuumaa kestä, se on viisainta käsin pestä. Fiksut muksut tietävät, mitä vaatteet sietävät. Ketäs siellä kyykkää, kaverukset toisiaan pyykkää. Älliä aivo ja odotas tollo, älä sitä syö, se on pesupallo.